Moi, mä oon Hanna Ruohmaa. Annika Huhta. Ja me kilpailemme siitä, kuinka hyvin me tunnemme meidän joukkuekaverit. Tämä pelaaja aloitti jalkapallon futisliigassa Takahuhdin kaupungin osassa. Kuuluuko Takahuhti Helsinkiin? Tämä pelaaja on esiintynyt jalkapallon lisäksi paljon futsal-kentällä. Ei kun en nykyisin. Niin. Futsal-kentällä. Mä tiedän. EK. Yes. Next. Tämä pelaaja on nuorempana pelannut FC Vikingeissä. Lotta. Mä en olisi tiennyt. Tämä pelaaja oli naisten liigan ensimmäinen 2000-luvulla syntynyt maalintekijä. Emuli. Yes. Hieno päivä. Kyllä mäkin olisin tiennyt. Ei oo paljon vaihtoehtoja, kun sä jäi Emuli. Anna. Maalintekijä. Tämä pelaaja on HJK kasvatti. Tämä pelaaja ratkaisi vuoden 2007 Suomen Cupin finaalin. Komi! Yes. Tämä pelaajan uralla on pelannut yhteensä 7682 minuuttia naisten liigassa. Tämän pelaajan eräänlainen nimikkotuuletus syntyi syksyllä maajoukkueottelussa 2015, kun hän tehdyn maalin jälkeen hautasi kasvonsa käteen. Tämä pelaaja on valmistunut parturikampaajaksi. Nyt mä tiedän. Mara. Yes. Siis tää oli Mara. Ja kun mä ajattelin, mutta... Niin, se alkoi aina itkeä, Mara. Niin, mutta mä luulin, että se on Ilves-peleissä, mutta en mä ajatellut maajoukkueessa. Niin. Kyllä ei. Yes. Tämä pelaaja pelasi ensimmäisen naisten pääsarjaottelunsa vuonna 2006. Essi. Eikö? Nyt Annika saa kokeilla, jos sä haluaa arvaa. Naisten pääsarjaottelu. Niin. Ei ollut vielä. 2006? Kuka muu? Onko se Rudi? Ei. Niin. Tulkaa kattoo me pelejä. Hei.